Isä, olemme tulleet sinun kasvojesi läheisyyteen ja sinun eteesi. Ja me rukoilemme siunaustasi ja armosi osoitusta tämän illan kohdalle. Herra, olemme täällä etsimässä sinua ja sinun voimaasi. Herra, alajamme sydämeemme pyhän hengen voimaa ja sitä taivaallista elämän välkkyä, joka sinussa on. Kiitos siitä, että pyhän hengen kautta autat meitä kohtaamaan. Ja kiitos siitä, että autat meitä tänä iltana myöskin niissä tarpeissa, jotka meillä on. Tule pyhä hengi, laila tule, laila tule. Tule pyhä henki, tule köyhän sydämeen. Tule pyhä henki, jotta näen, jotta kuulen. Tule pyhä henki, tule köyhän sydämeen. Halleluja, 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 halleluja. Vaan Toivo rukoilee, että meillä olisi oikein väkevä ilta, että pyhä henki, kun me lauletaan näitä lauluja, että me ei vaan laulettaisi lauluja, vaan että se olisi rukousta ja ylistystä, että ne ei ole vaan lauluja, vaan oikeasti me sydämessä pyydetään, että tuu pyhä henki ja kosketaan meitä kaikkia. Ja se mun toivomus ja rukous oli se, että jokainen saisi lähteä rikkaampana tänään kotiin ja saisi tulla kosketetun pyhästä hengestä ja saisi terveyttä, ja jos terveyttä tarvii, kaikki me ehkä tarvitaan vähän terveyttä. Ja se, että niin kuin jokainen oikein saisi tuntea sen, että Herra on lähettänyt just niin kuin meidät jokaisen tänne. Että täällä on just se joukko, jonka kuuluu olla. Kukaan ei ole jäänyt pois. Mä uskon, että Herra on lähettänyt just meidät tänne ja haluaa kohtata meitä. Mikä semmoista? Hyvä. Jumala on hyvä ja hänellä on hyvät suunnitelmat meitä kohtaan jokaista. Ja hän haluaa käyttää meitä jokaista uniikisti eli yksilöllisesti. Hän tietää meidän tarpeemme ja tuntee meidän haaveemme. Tarkka aika ja paikka hänelle, vaikka heitin pois haaveen. Vaikka olisi joskus heittänyt haaveenkin pois, niin hänellä on tarkka aika ja paikka, niin kuin siinä Jippin laulussa lauletaan. Ja sä oot tärkeä Jumalalle ja Jumala haluaa sinua siunata Jeesuksen nimessä. Sitten kun me lauletaan tämän pyhä eli kadosta, tuo mun parempi puolisko Anne, niin onko sulla mitään niin kuin sellaista haluan todistaa Jeesuksesta, että tämä on tämmöistä ihan innossa. Tämä on ihan ihkuinen uusi. No niin, hienoa. Saadaan kuulla Annen todistusta. Sen laulun jälkeen. Ja odottaa. Tämä on aika siellä Hän on, hän tulee.
Tekemään jotain ihan oikeasti. Ja Jumala sanoikin silloin, kun käytiin Luissaloissa, tai mulle hän puhui sillä, että tietysti me Juhannin kanssa kauan haaveettiin sille, käveltiin, että olisi kiva pitää täällä, kun ne taivas bileet. Joo, ja sitten Jumala sanoi, että yhtenä kertaa käveltiin se, että maa mihin astetten oleva teidän. Ja sitten kävi sitten. Selvitettiin muutamat kerrat sen Luissalossa. Sano Anne, että sä oot kyllä semmonen, vaikka sanoitakin varmaan muita ihmisiä herralle, susta ainakin huokuu semmonen lämpö ja semmonen herran hyvä läsnäolo. Kiitos kun saan tässä olla, kiitos kun saan levähtää, kiitos kun saan voimaa joulua. Opetella elämään. Halleluja. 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 Huomisesta en mä tiedä. Esilippu eteen jää. Minne aikonetkin viedään, tänään tahdon ylistää. Rakas taivaallinen Isä, Jeesuksen nimessä me haluamme nyt siunata ja kohottaa tämän uhrin sinun puoleesi, niin että sinä siunat tämän siihen tarkoitukseen, mihin se on annettu. Kaikki kuulot ja hopeat ovat sinun. Mutta ne varat, jotka Jumalan valtakunta tarvitsee, on uskovien lompakoissa. Ja sinä vaikutat silläkin alueella tahtomista ja tekemistä niin, että niin kuin sanotaan, iloista antajaa Herran rakastajasta. Kaikille ja Jumali pystynyt todistamaan parantumista ja mulla on niitä lukemattomia määrä tapahtunut elämän aikana, on tietysti se suuria ihmeitä. Parantumisen mitkä rukouksia. Ihmiset, jotka on rukoillut mun puolesta, niin on tapahtunut. Jumalan suuresta armosta mä oon parantunut. Mä kerron nyt tämän viimeisen, muuten tässä menee koko ilta. Niin, noin 4 vuotta sitten mulla todettiin imusolmukes syöpä. Miten mä nyt sen sitten osaisin selittää se eteni tietenkin, niin kun ne etenee, ne syövät. Siinä ei ollut semmoista mitään varsinaista hoitoa, mutta kun aina välillä kuvattiin ja katsottiin. Ja sitten taas nyt kun oli tämä korona-aika, niin mä en päässyt sinne lääkärille, kun olisi pitänyt kuvata, niin mä menin ja kerjäsin oikein, että jos voisi kuitenkin tehdä sen kuvauksen, kun mun puolesta on niin monet julistajat rukoillut. Varmaan Villillä on yksi niistä ja moni muu. Ja että mä haluaisin tietää, että onko sulla edes tautia. Ja no sitten se pitkin hampain vähän lupasi se lääkäri, että no, hän laittaa sitten sinne kuvaukseen.
sitten mä kävin siellä kuvauksessa ja kuluu aikaa ja sitten se soittaa kerran mulle. Nyt hänellä on nyt niin ihmeellisen iloisia uutisia, että se ei ole minkään näköistä jälkeen enää koko syömästä. Hän on kuullut rukoukset ja parantanut. Häntä täällä suokin
Kerran vie, kerran taivaan kotiaan. Tämä asia, että ollaan tänään koolla ja on hienoa, kun olet tullut tänne. Tänä iltana mehän tiedetään, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta ja sitä, mitä Jeesus on tehnyt ja niistä meidän pitäisi julistaa. Ja tämä illan teksti tuli tuossa aamulla meidän aamuhartauksissa, kun me pidetään vaimon kanssa aamuhartautta ja iltahartautta aina, kun se on mahdollista. Ja siinäkin on kaksi koolle. Ja Jeesus sanoi, että missä kaksi tai kolme kokoontuu hänen nimessä, hän on heidän keskellä. Eli hän on meidän keskellämme. Ja nyt vaikka meitä on enemmän tässä, niin hän on myös meidän keskellä. Ja hän haluaa sytyttää meidän sydämemme elämään hänen tultansa ja hänen uskoansa. Hän haluaa meille tarjota omaa uskoaan. Uskoa, jonka Jeesus vaikuttaa. Koska meidän uskolla ei pitkälle mennä, mutta Jeesuksen uskolla on kaikki mahdollista, niin kuin tuo ystäväni, veljeni ja työtoverini Jorma sanoi, kaikki on mahdollista sille, joka uskoo, Markus 9.23 loppuunsa. Ja nyt mennään tänne Luukkaan evankeliumiin sen 5. lukuun ja sitten sieltä 15 ja eteenpäin. Mutta sanoma hänestä levisi vielä enemmän, ja paljon kansaa kokoontui kuulemaan häntä ja parantuakseen vaivoistansa. Mutta hän vetäytyi pois ja oleskeli erämaassa ja rukoili. Ja eräänä päivänä, kun hän opetti, istui siinä variseuksia ja lainopettajia, joita oli tullut kaikista Galilean ja Juudan kylistä ja Jerusalemista, ja Herran voima vaikutti niin, että hän paransi sairaat. Ja katso, muutamat miehet kantoivat vuoteilla miestä, joka oli halvattu, ja he koettivat viedä hänet sisään ja asettaa Jeesuksen eteen. Ja kun he väen tunnukselta eivät saaneet viedyksi häntä sisään muuta tietä, nousivat he katolle ja laskivat hänen vuoteineen tiilikaton läpi heidän keskellensä Jeesuksen eteen. Ja nähdessään heidän uskonsa hän sanoi, ihminen, sinun syntisi ovat sinulle anteeksi annettu. Mahtava asia. Niin, sanoma levisi hänestä. Hänhän oli, ennen kuin hän aloitti palveluksensa, hän oli 40 päivää ja yötä erämaassa petojen keskellä. Hän oli siellä paastossa ja rukouksessa. Hän erottautui siellä erämaan keskellä. Mulla on tullut monta kertaa mieleen myös tässä, kun hän vetäytyy pois ja oleskeli erämaassa. Niin mulla on tullut mieleen se, että mekin joskus Jumala vie meitä tilanteisiin, jossa me saamme vetäytyä kaikesta hälinästä, kaikesta sieltä ihmisten keskeltä olemaan Jumalan läsnäolossa. Isän Jumalan läsnäolossa. Eihän mikään ole parempi paikka kuin erämaa, olla Jumalan läsnäolossa. Siellä ei ole tämmöisiä maallisia kiusauksia, ei minkäänlaisia taisteluja, ja sitten siellä ei ole tällaista hälinää, ihmishälinää, niin kuin Jeesuksen ympärillä oli. Varmasti tekee hyvää noin niin kuin lähetyssaarnaajakin näkökulmasta välillä olla hiljaisuudessa, eikö totta, Jorma? Olla hiljaisuudessa, odottaa Herraa hiljaisuudessa, että olisi jotakin annettavaa myös ihmisille. Koska Jeesuskaan ei voinut antaa, jos ei isä antanut hänelle sitä valtuuksia. Hänen täytyy olla riippuvainen koko ajan isästä, ei sen tähden, että hän oli Jumalan poika, vaan sen tähden, että hän oli ihmisen poika. Hän oli kaikessa kiusattu samalla lailla kuin ihminen. Hän oli olennaltaan ihminen. Hän kärsi ihmisen kiusauksia, kipuja, taisteluja. Ihan samalla lailla kuin yksikin meistä, eli me ihmisinä. Ja sen takia hän vetäytyi sinne erämaahan, kuullakseen Jumalan toimintasuunnitelmat, kuullakseen se, mikä on isän tahto ensisijaisesti hänen seuraavassa tehtävässään.
Ja sitten kun hän oli isän puhuttelussa, isä antoi valtuudet. Ja kun hän sieltä sitten tuli eräänä päivänä ja opetti, niin oli siellä heti kuulijoita. Ja kuulijat eivät olleet kaikista helpoimpia kuulijoita, vaan he olivat variseuksia, lainoppineita. He tunsivat kirjoitukset ja siellä totisesti tarvisi olla Jumalan voimaa, että nämäkin ihmiset ja näiden keskellä voi taivasten valtakunta läpimurtautua heidän elämässään ja niiden ihmisten, jotka siellä kuuntelivat. Oli erilaisia kuulijoita. Toiset kuuntelivat teologiaa, toiset tulivat ruuan tähden, toiset tulivat vain sen tähden, että oli paljon kokoontunut kansaa. Oli monenlaista kuulijakuntaa. Mutta sitten oli niitä hyväsydämisiä, niitä hyvän maaperän omaavia sydämiä, joita minä uskon, että tänä iltana täällä on kaikki. Halleluja. Ja hyvä sydän, muokattu sydän, jota on muokattu täällä maailman erämaassa, eri tilanteissa. Meitä on muokattu sillä lailla, että me voisimme olla muuhkeita, möyheitä sydämen maaperiä, että taivasten valtakunnan siemen saisi itää meistä ja saisi kantaa hedelmää. Hedelmä on ihan kaikki ne elämä, mutta Pyhän Hengen voima ja voimavaikutukset. Mä uskon, että Jumala haluaa ottaa meitä enemmän käyttöönsä voimakkaammin, väkevämmin, tulisemmin, halleluja. Hän haluaa oikein niin kuin rakkauden poltteella laittaa meidän semmoinen palo, rakkauden palo Herraan Jeesukseen, että todellakin niin kuin tässäkin mun vaimosta näkee hyvin, että siinä on se ilo, valtava ilo ja rauha ja rakkaus, mikä näkyy ainakin silmistä ja koko olemuksesta. Mä saan olla ihan siinä siivellä haltuun. Kiitos Jumalalle. Joo, no vähän semmoinen siipimeikko, ennenkin on, että nyt on emännä siivellä välillä. Mutta kiitos Jumalalle, se on hyvä siipi, koska se on Herra antama. Herra on antanut mulle hyvän puolison. Ja kyllä mä arvostan omaa vaimoani ja vuosien saatossa on oppinut enemmän arvostamaan. Olen saanut nähdä tätä iloista ilmettä 26 vuotta. Ja sekin on jo melkoinen saavutus tänä päivänä. Ja minäkin, joka en ollut yhtään mitään missään kohti, minkä olet tietysti tänäkään päivänä, kun Kristus on. Mutta olen saanut hyvän puolison ja tuohon varmasti Jormakin yhtyy. Halleluja, kaikki me, joilla on puoliset. Ollaan saatu hyvät puoliset, Airi ja Lauri ja näin edelleen. Kiitos Jumalalle. Niin, me saadaan tehdä yhdessä työtä. Mutta tässä, kun hän eräänä päivänä opetti ja istui siinä variseuksia lainopettajia, joita oli tullut kaikista Galilean ja Juudean kylistä Jerusalemista. Ja Herran voima vaikutti. Mikä on siinä ero, kun Jeesuksen usko vaikuttaa? Jeesuksesta sanotaan, että hänen puheessaan oli voima. Ja sitten hän puhui niin kuin se, jolla valta oli. Koska Isä Jumala oli antanut sen vallan niissä tilanteissa, koska hän ei osunut turhaan. Hän ei osunut sinne ja tänne, vaan hän meni Jumalan johdatuksessa. Jumala itse antoi valtuudet. Hän oli valmiissa suunnitelmissa joka päivä, kun hän kulki valmiissa suunnitelmissa. Hän tiesi, mikä on isän tahto. Sen takia hän suurella varmuudella julisti, koska hän tiesi, että hänelle on annettu kaikki valta taivassa ja maan päällä. Samoin sinäkin, kun Kristus saa läpimurtautua sinun elämässäsi, niin sinussa elää, et enää sinä, vaan Kristus elää sinussa. Ja sinä elät Jumalan pojan uskossa, eli Jumalan pojan uskossa. Ja siihen me tarvitaan uskonkilvoitusta siinä, että me annamme kaikkemme, annamme itsemme, luovutamme itsemme ja ristiinnaulitsemme lihamme himoineen ja haluneen Golgatan ristin puulla, eikö niin? Ja siihen me tarvitsemme Jumalan sanaa, että henki elpyy meissä. Ja uskovien yhteys, rukouselämä, hiljaisuus Jumalan edessä, hänessä oleminen, liikkuminen, eläminen, se vaatii kilvoitusta. Me emme voi pelkästään jäädä laakereille, jos me jäämme vaan sinne sohvan nurkalle ja ajattelemme, että me nyt päästään taivaan kotiin. Se ei ole ollenkaan varmaa. Se ei ole ollenkaan varmaa, koska meidän ajatuksemme valtaa lihalliset ajatukset,
mieliteot, kaikki ne valtaa, jos me jäämme laakereillemme. Uskon elämä ei ole passiivista kuulemista, vaan aktiivista tekemistä. Se on aktiivista olemista, suhteen hoitamista eri tavoin, niin kuin tässäkin erämaassa olla Isän Jumalan edessä. Viettää aikaa Jumalan rauhassa ja kokea Jumalan puhetta hiljaisessa tuulen hyminässä. Se ei aina ole myrskyssä, vaan monesti hiljaisessa tuulen hyminässä, kun Jumala puhuu. Ja sitten saada se valtuutus, saada se voitelu, saada sana Herralta, saada täsmäsanoja. Niitä me kaivataan. Suomen kansa tarvii täsmäsanoja Kristukselta, Jeesukselta. Ei pelkkää teologiaa, ei pelkkää opetusta. Tätä kansaa, tätä on opetettu paljon. Ja opetettu vain olemaan ja viihtymään. Ja olemaan vaan niin kuin itselle ja elämään itselle. Mutta Kristus Jeesus tahtoo viedä meitä sellaisiin tilanteisiin, mihin me emme itse aina halua. Me emme aina halua lähteä todistuslinjaan. Me emme aina haluaisi lukea Jumalan sanaa. Me emme aina haluaisi rukoilla. Me emme aina haluaisi olla hiljaa, vaan me haluttaisiin pyöriä siellä ja täällä ystävien keskellä ja olla vaan ja tuntea, kokea ja aistia. Mutta se vaatii jotakin. Se vaatii itselle kuolemista. Se on isun hyvän tietä, jota Jeesus itse tuli näyttämään esimerkillä maailmalle. Hän kuoli kaikelle sille suurelle loistolle. Ei hän tullut loisteliaasti tänne, ei syntynyt tänne loisteliaasti, ei elänyt loisteliaasti. Hän eli tavallisessa köyhässä työläisperheessä, työläisperheen lapsena. Ja sieltä hänet kutsuttiin, valittiin. Ja hän sanoi jossain kohti, ihmisen pojalla ei ole mihin päänsä kallistaisi. Suuressa köyhyydessä, mutta Kristuksessa, Jeesuksessa ilmestyi Jumala täydellisellä siunauksella tälle maailmalle. Hän sai elää Isän Jumalan tahdossa, nähdä Isän Jumalan tahdon toteutuvan Israelin kansa monien ihmisten kohdalla, jotka pelastuivat ja jopa pakanoidenkin keskellä. Ja sai nähdä, kuinka sairaat paranee ja jopa kuolleita hän herätteli. Ja sillä lailla, kun mekin elämme tämän Kristuksen seurassa, me saamme nähdä näitä samoja tekoja ja tehdä niitä Kristuksessa, Jeesuksessa. Koska silloin sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, kun Kristus Jeesus saa valloittaa sun elämää. Me lauletaan monta kertaa, meidän pitäisi oikeastaan useimmin laulaa sitä, valloita Jeesuksen syömeni maan. Valloita. Yksi asia, mikä tulee tässä mieleen, on kovasti omassa elämässä, että suostua myös Jumalan kouluihin. Suostua siihen, että ihmisetkin kouluttavat meitä. Sitä on viime aikoina kokenut. Kun ihmiset nöyryyttävät ja siltikin pysty siunaamaan ja antamaan anteeksi. Ja olla aina iloinen kaikissa tilanteissa. Mä oon oikeastaan kiittänyt tästä elämäntilanteessa, jossa saan olla maallisessa työssä hiukan siellä tekemässä työtä, kuinka minun ihanat työkaverini kasvattavat minusta miestä. Taivasten valta. Niin, mutta kyllä kaikki on mahdollista. Teillä pitää olla uskoa. Sen takia mä saarnaankin teille, että teillä olisi uskoa sitten kasvattaa minulla oikein paljon siellä hyvin, hyvin. Mutta se on, jos me nähdään Jumalan mahdollisuudet ja nähdään asiat Kristuksen näkökulmalta, me ymmärrämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumala rakastaa. Jos on vaikea lähteä johonkin, jokukin sanoo, että siellä olet evankelista, että eihän sun pitäisi maallisessa työssä, mutta mä sanon, että evankelistakin menee välillä töihin. Ja tämän Suomen kansan evankelistat, jotka herättivät tätä kansaa ja perustivat seurakuntia, he tekivät töitä. Teis maallisia töitä myös. Monen teki. Ja sitten jos ei muuta, niin ainakin siellä maataloustalossa, kun ne meni pyytämään kokouspaikkaa, niin ne meni heinätöihin ja sitten illalla piettiin väkevät kokouksia. Siellä heinätöissä varmaan liha pysyy ristillä paremmin.
Halleluja. Kuolla itselle ja elä. Mutta nykypäivän evankelistat, nehän haluaisi muuta kuin julistaa vai ja opettaa. Meidän pitää myös elää todeksi Kristus. Se ei olekaan yksiselitteisen tilasti. Elää todeksi Kristus. Kristuselämä. Mutta sitten me saamme kantaa suurempaa hedelmää. En kehu nyt, että olisi erinomainen, on hyvin vajavainen mies. Senkin voi Arno allekirjoittaa ehdottaa. Hyvin vajavainen mies tämä. Joko sanotaan aamen? Joo, aamen. No niin, sieltä tulee. Arno on kato tuommoinen rehti kaveri. Se on kiva, kun se on täälläkin tutkimassa, mitä mä puhun. Ja sitten se vertailee vähän, mitä mä puhun siellä taukokopissa ja mitä työohjeessa. Se on hyvä. Tälleen se pitää olla. Kiitos Herra. Näin se menee. Mutta meillä on ihanaa olla. Ja Arnonkin kanssa ollaan oltu tosi iloisia siellä ja kiitollisia, että on ollut sitä työtä. No, kiitos Herralle. Niin, tässä Herran voima vaikutti, ja katso, muutamat miehet kantoivat vuoteella miestä, joka oli halvattu. Ja he koettivat viedä häntä sisään ja asettaa Jeesuksen eteen. Mutta ajatelkaa, oli niin paljon väen tunnosta siellä, että he eivät voineet luonnollista tietä mennä. Mitä tämmöinen oikein syvä usko tekee? Usko näkee mahdollisuuksia. Usko näkee tilanteita, joita ei äkkiä ajatteliskaan. Harva varmaan ajattelisi tänä päivänä, että mennään ja puretaan kattoja, tiputetaan ystävää sieltä, jos ei muuten päästä. Mutta tässä nähdään, että Jumalan usko antaa viisauden ymmärryksen ja rohkeuden. Se vaatii rohkeutta, että mennä toisen torpasta niin kattoon puttamaan siinä ja laskemaan. Se vaatii valtavaa rohkeutta. Se vaatii uskon tekoa. Mitä se osoitti? Ja mitä tämä puhuu minulle? Mitä tämä puhuu sinulle? Se puhuu sitä, että kun me lähdetään Jumalan siunaukseen ja parantumisen tielle, se vaatii jotakin. Se vaatii syvempää menemistä Kristukseen läheisyyteen. Se ei ole aina yksiselitteistä, että me mentäisiin vaan johonkin ja saataisiin niin kuin manulle illallinen. Ei nämäkään ystävät saaneet vietyä tätä sairasta ystävänsä sinne helposti. He kiipesivät katolle ja purkivat kattoa siinä, kattotiliä tai mitä se oli se materiaali. He purkivat sitä, näkivät vaivaa. Se ei ollut, se on vaivan näkemistä etsiä ja päästä Jumalan yhteyteen väkevään voimalliseen voimaan. Se vaatii jotakin, se vaatii sitä syvemmälle menemistä. Ja he purkivat sen ja tiputtivat. Miten Jeesus reagoi siihen? Hän katsoi, jaha, nyt tulee muualtakin kuin ovista ja ikkunoista porukkaa, nyt tulee katoltakin jo porukkaa. Mutta hän näki, että he tekivät kaikensa, että heidän ystävänsä parani. Ja tämä puhuu meille, teemmekö me kaikkemme, että ystävämme pelastuu ja ystävämme parantuu. Oletteko valmiita kaivautumaan syvemmälle taivasten valtakunnan sisäpuolelle? Se vaatii sitä. Se ei ole lihalle helppo aina. Kun liha meillä on aina mukana, se vaatii kuolemista, niin se on hyvän tietä. Joskus herätä aikaiseen aamulla, vaikka nukuttaisiin ja vaikka olisi muuta tekemistä, hiljentyä tai vastata jonkun puheluun, hätäpuheluun siitä, että hän on hädissään omasta sielusta. Ja keskeyttää omaa työnsä. Tuolla työn ääressäkin on kokenut sitä, että jossain tilanteessa Jumalan henki on vienyt pysäytä kaikki ja lähde puhumaan minusta. Lähde puhumaan Jeesuksesta. Ja on saanut todistaa hyvinkin arvovaltaisille ihmisille siellä Jeesuksessa, kun tilanne tulee. Mutta ne pitää ottaa ne huomioon, ne tilanteet. Eli lähde niihin tilanteisiin ja nähdä vaivaa. Niin, ja kun he näkivät, kun he saivat tuon vietyä tämän miehen, niin tässä sanotaan, nähdessään heidän uskonsa hän sanoi, huomatkaa mitä hän sanoi. Hän ei sanonut, että saa terveys. Mitä hän sanoi? Hän sanoi, ihminen, sinun syntisi on sinulle anteeksi annettu. Koska Jeesus näki tämän miehen. Tämän miehen vaikutuksessa oli jotakin, joka
viesti hänestä, että hän synnin tähden kärsi sairaudesta. No, joku sanoi sitten, että no eihän kaikki ollut. Ei ollutkaan. Siellä oli sellainenkin poika, joka oli nuoruudesta asti ollut sokia. Ja jotkut kysyivät, että tekikö tämä syntiä tai tämä vanhemmat, että hänen piti sokeana syntyä. No Jeesus sanoi, että ei tämä tehnyt, eikä hänen vanhempansa. Mutta hänessä piti tulla Jumalan tekoja. Mutta tämä oli toinen tapaus. Ja tässä hän paransi tämän nuoren miehen. Mutta tässäkin tilanteessa, vaikka tämä halvattu parani, hänen ensisijainen oli saada synnit anteeksi. Hänen syntinsä anteeksi. Ja hän puuttui, Jeesus puuttui ensimmäisenä siihen, että sinun syntisi on annettu anteeksi. Ja siitä seurasi myös sitten parantuminen. Halleluja. Mahtava asia. Jeesus parantaa tänäkin päivänä. Ja tässä sanotaan nähdessään heidän uskonsa. Eli Jeesuksen tulee nähdä meissä uskoa. Hän joskus koettelee meitä, onko meillä uskoa, onko meillä todellista halua, että Isän Jumalan tahto toteutuu meidän elämässämme. Sen takia meillä on koetuksen hetkiä aikoja, jolloin olemme erämaassa. Emme tunne, koe juurikaan mitään, mutta niissä hetkissä ole valvova, kaiva syvempään, tutki enemmän sanaa, rukoile, lähde liikkeelle ja ole Herrasi edessä. Niin siinä kun sä jaksat olla jo nurkan takana odottaa siunauksen sateet, halleluja. Varmasti Jorma ja Ella voi varmasti yhtyä tähän ajatukseen. Nurkan takana on aina, kun on koetuksia, sen jälkeen on valtavia siunauksia, eikö totta? Kyllä se näin on. Eli taistelujen ja koetuksen hetkiä täytyy olla. Miksi meillä on niitä koetuksen hetkiä? Koska koetus saa aikaan kärsivällisyyttä. Ja kärsivällisyys sitten luo siihen meille uskoa ja voimia ottaa vastaan kaikkea se, mitä Jumala tahtoo antaa. Että me kärsivällisesti voittaisimme omaksi elämän. Siihen me tarvitsemme kärsivällisyyttä. Tämä maailma ja maailman ruhtinas on kärsivällinen. Ja hän haluaa meitä uskoviakin, että me oltaisiin sitä, että kaikki nyt ja heti ihmisiä. Ja sen takia monet eivät saa, sen takia, että ne odottaa vaan nyt heti kaikki minulle. Mutta Jeesus osoitti sen omalla elämällään ihmisen poikana, että meidän tulee olla Herran edessä, eikä vain ottaa kerrallaan kaikkea vastaan. Että me voimme ottaa enemmän Jumalan siunauksia vastaan, että me kestämme, että meidän uskomme kestää sen kaiken. Mulle Jumalan henki puhui eräänä päivänä kotona. Kun mä vähän siinä välillä marisin Jumalalle, että kun aina on vähän niin kuin vaikeaa, on niin vaikeaa. Ja miksi on tämmöinen aika tullut, että on oikein vaikeaa. Ja niin Jumalan henki sanoi näin, että Juhani, mä haluaisin siunata sua paljon, paljon enemmän. Mutta sä et kestä sitä. Sä et kestä sitä. Sussa on paljon vielä keskeneräisyyttä. Paljon tehtävää. Mä voisin antaa sulle paljon enemmän. Silloin mä ymmärsin, että kyllä Jumala haluaa oikeasti antaa meille paljon, paljon enemmän, kun me osaamme ymmärtää tai ajatella. Mutta syy ei olekaan Jumalassa. Syy onkin minun puserana. Tämä on totta. Eli Jumala haluaa kyllä siunata meitä. Mutta hänen täytyy tehdä paljon työtä meissä, ettei meistä tulisi omaa hyväisiä, itsekeskeisiä, itseriittoisia. Ja sellaisia, että me rupeamme itselle ottamaan kunnia siitä, joka on hänelle yksin ja ainoastaan. Niin,
tällaiset ajatukset oli mulle tähän iltaan. Ja Jumalalla on hyvät suunnitelmat meitä kaikkia kohtaan. Mennään iloiten ja iloitaan joka tilanteessa. Se on meidän aseemme. Ylistetään ja palvotaan Herraa ja otetaan kiinni niistä mahdollisuuksista, mitä Herra antaa meille joka päivä. Ja pyritään menemään eteenpäin tällä taivastiellä, joka on verraton tie, josta sanotaan, että vanhurskaan polku kirkastuu kirkastumista aina sydänpäivään saakka. Ja se varmasti kirkastuu, eikö niin Tarmo? Varmasti kirkastuu. Ja hän johdattaa heitä, kun he rukoilleen kulkevat, Jeremia 31 sanotaan, itkien he tulevat, ja minä johdataan heitä, kun he kulkevat rukoilleen. Näin Israelin kanssa, mutta mekin Jumalan kansana. Me saamme itkien mennä kylmäsiemenen kanssa ja leikata sitten riemuiten ja tulla yhteyteen kanssa. Ja eräänä päivänä olla siellä ihanassa haateriassa Jeesuksen seurassa, pitopöydässä, halleluja, josta pidot eikä juhlat lopu koskaan. Eikö se ole mahtavaa? Olkaa siunattuja, ystävät, rakkaat. Ja nyt pyytäisin työtoverioni lähetyssaarnaaja Jorma Vinnilä ja Eilaa tähän rukoilemaan tähän loppuun. Ja jos on rukousaiheita ja muuta, niin voisitte esittää ne Jormalle ja Eilalle. Ja jos haluatte rukouspalvelua, niin sekä Jorma ja Eila voi palvella, että muut täällä rukouspalvelussa sanat ja Maisa ja ystävät. Olkaa hyvä. Pyytäisin Pirjo, jos soittaisit jotain taustalle. Mutta kiitos Jumalalle siitä, että me saamme olla hereillä tänä iltana ja rukoillaan tässä. Ja onko kenellä teillä joku rukoustarve, mistä ajattelet, että siitä voitaisiin rukoilla? Mulla on kiitosaiheita. Kiitosaiheita, kiva. Rukousaiheita. Joskus tässä matkan teolla, kun itsekin kulkee tuolla, niin mitenkään siihen on tullut sellainen ajatus, että onko niitä rukousaiheita. Ja harvemmin tulee kysyttyä, onko kiitosaiheita, koska niitä rukousaiheita, olen sanonut, käsien nousuja on, niin kuin oli aikoinaan Pohjanmaalla heinäseipäitä pellolla, niitä oli siellä hirveästi pitkillä saroilla. Niin joskus tuntuu, että meillä ei ole muuta kuin näitä rukouspyyntöjä. Onko tunnustekoja ollut pyydettynä seurakunnissa Pohjoismaassa tapahtuisi tunnustekoja? Niitä tapahtuu siitä huolimatta, en osaa sanoa Pohjoismaita niinkään, mutta niin tunnustekoja tapahtuu, suoranaisia ihmeitä tänä päivänä. Viimeksi olemme saaneet olla sellaisessa tilanteessa 3 viikkoa sitten Suomessa. Aamen. Halleluja. Ihan tunnustekoa ja Jumalan ihme. Yhden ihmisen selän parantuminen siihen paikkaan. Se oli ihme, kun hän oli sairastanut sitä pitkään. Ja mies oli niin koukussa ja huonossa kunnossa, kun hän tilanteeseen tuli, että koin sydämessäni sellaisen asian, että rukoile pian tuon puolesta, että ainakin pääsee sen jälkeen istumaan, jos ei mitään muuta. Ja seuraavaksi mä näin tämän miehen siellä suurten rukousjonojen takana seisoa, otti ihmisiä kiinni. Hän oli parantunut. Halleluja. Aplodit Jeesukselle. Hän sanoi sitten minulle sieltä hymyili ja sanoi, että minä ajattelin, että minä tulen sulle kaveriksi tähän, kun näyttää niin paljon noivan ihmisiä esillä, että ethän sä tykkää huonoa, jos mä otan kiinni. Katsotko, minä parantun. Hän sanoi, että en ollenkaan. Me tehdään sillä tavalla, että me tässä Eilan kanssa rukoillaan ja sitten me voidaan vielä tässä lopuksi rukoilla sinunkin puolestasi. Tässä on tällaisia etupenkkejä niin kuin hienossa autossa yleensä, niin tässäkin niitä on ja on seisomapaikkoja ja niitä minä pikkusen pelkään tänä päivänä, niitä seisomapaikkoja. Yhtäkkiä seisojat ovat kadonneet ja paikka on vain jäänyt. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua tästä armon illasta, jossa olemme saaneet olla.
Kiitämme tästä sanasta, jonka Juhani jakoi meille. Kiitämme, Herra, siitä, että mekin saamme olla aktiivisia ja tuoda ystäviämme, Herra, sinun kasvojesi eteen rukouksin ja monella muullakin tapaa. Kiitos, Herra, siitä, että vaikutat tuleviin päiviin. Ja haluamme, Herra, tänä iltana rukoilla tuon Karvetin elojuhlan puolesta jo nyt. Kiitämme, Jeesus, siitä, että sinä Pyhän Hengen kautta noina kahtena päivänä tuut vaikuttamaan sitä ilmestymistäsi, minkä näet meille parhaaksi antaa tuossa tilaisuudessa. Kiitos siitä, että nuo päivät tulee olemaan siunattuja, voimakkaita. Kiitos, että ne tulevat olemaan, Herra, väkeviä sinun hengessä. Kiitos siitä, että sinä Pyhän Henkesi kautta ilmestyt tuolla Karvetissa. Ja sinä et ainoastaan tuo sinne ihmisiä paljon, vaan Herra, sinä vaikutat heissä tunnustekoa, sinun läsnäoloasi, sinun parantumistasi. Sitä ihmettä, mitä tämän päivän ihminen kaipaa ja tarvitsee. Kiitos, että Karvetissa kaikki menee hyvin. Keittiöstä lähtien, Herra, se vain onnistuu. Kiitos siitä, että sinä, Herra, annat tuolle Annelle ihmisiä hänen vierelleen, niin että hän ihmettelee, että on aivan tungosta tänne keittiön tulijoiden kanssa. Kiitos, Jeesus, että siunaat Juhanin ja muut, jotka ovat siinä mukana, Herra. Anna heille taivaallinen voitelu jo nyt. Niin, että Herra, sen alaisuudessa ja ohjauksessa ja johdatuksessa he saavat mennä voimasta voimaan, Herra, ja kokea sisäisesti, miten, Herra, sinä haluat ohjata tuon Karvetin tilanteen. Niin, että Herra, se täyttää juuri sen, mitä varten se on sinne järjestetty. Kiitos, Jeesus, siitä, että ilmestyksen voima tulee olemaan esillä kaikissa järjestelyissä ja siellä perillä ennen kaikkea. Kiitos, Jeesus, tästä illasta, jossa sinä näet meidän. Herra, meillä on tarpeita edessäsi ja meidän elämä on sinulle arvokas ja me kiitämme siitä, Jeesus, että sinä pystyt auttamaan ja vapauttamaan meihin Pyhän Henkesi voimaa, jumalallista voiteluasi, sitä käden ojennusta, Herra, mitä me tarvitsemme. Kiitos ihmeistä, kiitos tunnusteosta, jonka teet meidän henkilökohtaiseen elämään. Kiitos, että me parannumme, me muutumme ja kiitos, Herra, että me saamme kohdata sinussa armon, anteeksi antamuksen, suoranaisen autuuden omalle sydämellemme. Kiitos veren voimasta, Jeesus, tänään. Kiitos siitä, että sinä elät ja me elämme sinussa. Kiitos, Jeesus, siitä, että tämä ilta on ollut hyvä ilta, so far, so good. Kiitos, Jeesus, siitä, mitä teet. Kiitos ilmestyksen voimasta, jolla kohtaat ja kosketat meitä. Näet, Herra, ystävät, jotka kaipaavat tähän fyysiseen kehoon kosketusta. Minäkin olen, Herra, yksi heidän keskellä. Ja kiitos siitä, että, Herra, sinun parantava voimasi ja taivaallinen läsnäolosi on täällä. Me, Herra, tartumme sinuun. Amen. Kiitos, Jeesus, että me saamme tarttua sinuun ja parantua, vapautua kaikista niistä synnin tekijöistä ja voimista, halleluja, jotka haluavat hidastuttaa meidän matkaamme, elämämme juoksua. Kiitos, Jeesus, tästä parantumisillasta. Kiitos tästä vapautumisen illasta. Halleluja. Kiitos tästä Pyhän Hengen täyttymisen illasta. Halleluja, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Pyhä Henki. Kiitos, että saamme olla muuttavassa elämäntilanteessa. Aamen. Joo, Herra, me kiitämme ja ylistämme siitä mahdollisuudesta, että sinä elät ja vaikutat tänä iltana ja sinä olet sama vielä huomennakin ja tulevina päivinä. Ja sanasi mukaan, sinä olet Herra, meidän parantajamme. Halleluja, Jeesus, kiitos. Herra, tässä hetkessä me itse kukin omistamme sitä terveyttä, jonka sinä haluat meille antaa.
ja kaikki. Kiitos Jeesus, että sinä olet sama. Halleluja. Eilen, tänään ja iankaikkisesti. Halleluja Jeesus. Ja sinuun ainoaan meillä on luottamus. Siihen saakkaan, kunnes sinä haet meille kirkkauteesi. Halleluja. Halleluja Jeesus. Joo, kiitos isä. Kiitos siitä, että nyt on hyvä hetki tulla Herran kasvojen eteen. No niin, olkaa hyvä. Jeesus. Siinä on. It's your place, Dave. Se on.